tien kirjallisuudella kuottaja nähtäfaalaltakin. O ne bäst ahpat mo kumpuslit. Kumpusmaalis la saami arbevirulas pormus. Olmuin läht ieskuudeke vuojit mulan raakadit. Tämän programmas on jät ofta ei vuojiin. Muutto oudako kumpusi älkä raakadit, te avjuha kumpustäiti Hans-Petter Boine kiedai bossa puures. Ei harras kiedai puures bossa hoitako kokkikua. No, tuolla mä jälkeen sille, että on vaara. Tämä hiljaka laip starpslassan, mutta mun kollavin chalas sille, että on vaara. Just oppila mihki on vaaras. Tai on oppila kiiluna pahtsan te pähtsi tahtan sillä. Joo, ja tämä voi, mutta vainit on sillissä, että tässä vähän kiiluna. Siellä pahtsan täällä tiessä den sillä. Ja kun oli kolmat här päästä säästit Lichterberg, kun Lichterberg varrella. Okta. Kuekta. Kolme. No, ja tässä on vielä ofta päästä pihpuri. Ei puhkläve kievahi pihpuri, mutta mun mielestä kun on pihpuri, tai hitaamaita saa huipuedellä vähän pihpura pitää. Okta päästä pihpuri. No. Ja tämä välttiin, että tiekkalle käydään sudda, tuntuu täällä tokkolan varri. Ja mun talhali on maisti, että läud arvei saltiin, on sottelan riftus. Mun on tämän maistannan vaara. Joo. Mun mielestä läud arvei saltiin vihpurmoittain. Mun lävin kieva heti sispoitti ja alaspoitti. Ja mun mielestä on tuo kumpsiita on tuolla, että puhumus maistaa, on tuolla sispoiti, mitä puhumus, missä täällä muhtiamma kevoihin maita ei ole tien lekspoiti, mitä piirra tjovji. Mutta lekspoita on tuo nuotte, kun on vuossade, että sudtaan on tuo huijolu, on niin huäinen ollut poitti. Mun mielestä kallekaan poiti oina kumpusessa. Täällä valtaan alkan ja tjuoppa on vuosi, niin on sispoiti. Mutta ei sturlaita. Tuo heikokolat mentosmävä, nuotte ei koko mentstöllä. Suljekas stora sockerpihtamaa, josta sturlat. Tuo jäkkär sulli sentte kudikoulu. Tiellä on tuo, mun tuossa tjäihän tien, mutta mun tjuokkaan tien många. Ja täällä on tuo, että alaspeiti. Tuo moi valtaan ja tjuoppan. Nää. Alaspeitillä huipuerre peita hissuuttanut johtili, kun tuo hiera peitti. No, että täällä mi vahta sihkarit oinut topan kumpsista, on tuo kuolta mitä vuosaan, on tuo kuolta valta hirtsuoptan kumpsa, te oinatan peitti. Tämä ei pian tekkää pihtäitä, mutta ei stuera. Kanski vähän smäävi, kun toi siis puitti. Ja alaspeiti. Joo, täällä me seuhet näitä puittiin joku tämän varri. Täällä sihkit on tuot sispoittit ja alaspoittit täppetään sistä. Mun jakka mun laasihastan vähän vielä puittiin, on. Tai kertaa vielä vähän. Joo. Täällä välttämättä lastarimni, mun on sillä 8 desiliter. 6 sortan on tuota rimni, on tuolla lastarimnit. Tämä oli 8 desiliter. Tässä ei ole että ehkä lassareuni tahka huipuori maistaa on tuota kumpstäikä. Nuppila seuhuvun rukkajapput. Täällä on ofta desiliter, mä kevahan tai. Joo, ja monimmus sorta jappui mä kevuun. Täällä kruova seuhuun niisujaffut. Mä ei taisi sammalt vehtä. Tämä on joka mun on to firru tässä jo suhkuuta täikin.
Tämä on tässä pitjun tänne niin vaan meiltä kuekte teslihter, mutta tien färte ei niistä täikkiä, että man att se kyllä suo. Kun täikillä suo, kun te färtin pisäne, niin sitä se pitkälle. Ja millä ei me loktan tuolta, että fyron just att chuotsta täikkis, että ei allaan, että tjödju, tällä tuoda väi suokat täikki. Ja täällä me pitän täikki chuotsti vaikka chuosussatjai. Tällä ruihtuu, perkuruihtuu, eli juohparti nuotta tällä äiki roihti tai kumpusi. Munkin vähän paastevusti. Muhtima läpi maitteen liikuttaa, pitää chorpsis rahkatetaan kumpussa. Ote pitää taas ja poivetaan taas chormi ja taas hui puolelle on tuo jorpitan. Se ottaa nuu chaapa ja jorpasta kumpussa, että ei lähti tiedä, kun jorka kuivuu, tai lesataan aitu nie chäppä. Mutta täällä tiedä, onkin vaan chorpmasistien, ja täällä hui äälehki chorpmasistien häppä. Se ottaa nuu jorpasta tackar tu boll. Joo, tämä oli mun koivuun kun souftamaan kiehtsän joula kiksan tietä. Mutta liskan tämän lau kiksan. Mutta kiehtsän. Joo. Tällä ei puhutaan mutta täällä on jälki kaivuuteen.